Tervehdys kaikille katsojille. Nyt me pelataan PES 2016. Niin, aloitetaan. Jos pistettäisiin tämä vähän ylemmäksi. Noin. Nyt näkyy. Elikkä minä otan Brasilian ja vaikka Ranskaa vastaan. Ja ei tarvi mitään sellaista. Sitä äänet vähän hiljemmälle. Niitä joka viikko aina pistän jotain tällaisia pelejä. Mutta viikon päästä mä en pysty pistämään, koska mä lähden Turkkiin. Siellä niin mä en pysty pistämään sinne pelejä. Mutta niin. Sitten kun tuun Turkista, niin sitten aion pelata. Elikkä joo, silleen ja maali. Aika helposti tein maali. Mutta on vielä vaikealla tasolla. Onko tämä kiinni? Noin. Kuka ne teki? No joku teki. Anteeksi vaan, jos tästä tulee lyhkäinen video. Joku ehkä 10-8 minuutin. Kun mä en jaksanut tän pelata. Mutta mulla on vaan pakko tehdä näitä videoita. Mä en tiedä milloin mä aion tehdä seuraavan videon. Ainakin Turkin jälkeen aion jatkaa taas sitä videon tekoa. Fernandinho juoksee. No soittakaa nyt. Ei. Evra. Oi Viljan. Vetää se Viljan. Ei ihan. Melkein maali. Melkein tuossa tuli maali. Joo. Soittakaa Neymarille. Eli aion tehdä tällaisia videoita joka viikko, paitsi tänään ensi viikolla, koska en oo täällä. Tai ei ihan joka viikko. Voin tehdä joku jossakin muussa päivinä. Ei oo ihan pakko tehdä viikkona, mutta tein maali. Mutta odottakaa muuta videoita. Tässä tulee paljon videoita. Joskus voin puhua turkkiakin. Älkää sitä ihmeteltä. Mutta yksi mun kaveri aioo pistää mun tilalle pari videota, mutta voi se pistää jo koko ajankin. Siinä kun mä oon Turkissa, niin ottakaa siltä videoita. Kyllä muutakin tulee videoita, ehkä lentokoneistakin tulee. Miten se lentää ja Istanbulin näyttöjä. Mutta Viljan syöttää hienosti. Ei. Mä aion pelata noin yhden pelin. En mä jaksa pelata edes paljon. Mä aion pelata yhden pelin. Elikkä Miranda, David Luizille, Coutinhosta, Sissoko. 2-0 Brasilia johtaa. Se pallo pois, älkää antakaa niille syöttää koko ajan. Noin.
Sitten tolle pystyy, että oi, nyt on hyvä. Nyt on hyvä. Kärsällä. Ei, kärsällä ei lähtenyt. Koutin, jolla on hyvät kärsät. Katsotaan, vetäisikö se kärsällä. Joo, selvä kärsä. Ja muuten täällä FIFA 16, niin voi tehdä näitäkin. Se on tehty hyvin. Kato melkein maaliko. Oi vitsi! Kattokaa tuo tilanne. Ei vitsi, mikä saksapotku. Lähti ylärimaan. Ei vitsi. Mikä veto. Sissuka vaan tuolla, että syöt tänne, vaikka se on raja yllä. Danilo. Oi. Ei. Coutinho. Syöttää Fernandinholle. Ei onnistunut. Tuomarilla osui pallo Fernandinholle. Syöttää Williamille. Koskeeko William palloon? Ei koskenut. Nytten Matuidi. Eura lähtee. Syöttää Griezmannille. Danilo yrittää ottaa pallon pois tuosta ja... Niin. Kaira. Loppu tälleen. Jatketaan. Syöttäkää, kestää. Hyvä nytten vaan. Hyvä nyt justiinsa. Ei ihan. Hyvä. William. Hyvä juokse, hyvä. Justiinsa. Oi vitsi, miten lähtö. William, hyvä. Oi vitsi, oi William. Ehkä mun paras lempipelaaja on tässä Brasiliassa on William. Vähän se lähti. Ja syöttää Fernandinholle. Vois ottaa kärsällä. Kärsällä vaan. Oho, hyvä kärsä. No, joo. Miten tuo voi olla? Vaikka... joo, no se on paitsi. Minähän kikkailin tuossa aika hyvin. No niin, ottakas pallo pois täältä. Hyvä, pallo pois. Pallo pois jo siitä. Oi vitsi. Ei, miten David Luiz ei saanut sitä palloa, koska se on hyvä puolustaja. William. Ja pelaan PS4. Voin nyt näyttää teille tämän. Pallo pois. Pallo pois. Ei, pallo pois. Pallo pois. Ei ne ota sitä. Benzema vaan. Ei. Kato nyt Benzemaa. Mitä se yrität? No. Vapaari olisi tullut meille. Aivan sama. Jatkuu. Ei kuka nyt tässä juoksentelee niinku apiin. Ota, mä en anna sitä juo. Hyvä. Apina ryhmä. Jos syöttäisitte tänne.
Hyvä puolustus, hyvä puolustus. Mitä David Luiz teki? Viljan. Syöttää Diego Tardelille jollekin hemmet. Hyvä. Hyvä. Anteeksi vaan kun pistin tälleen kameraan, mutta aion ostaa sen jutun. Sen ei vitsi mikään hyvät kesotukset. Aion ostaa sen tietokoneesta, kattokaa. Niin aion ostaa sen jutun, että voitte nähdä minut ja samalla pelloilua. Mutta Sandanda. No, hyvä tuosta. No niin, minne vois vettää? Kersällä vaan. Tuolle. Oho, Fikassa vetää syö niin kovaa kun pystyy, niin lähden yli. Ja mä osaan pelata edes tätä PES 2016. Mä ensimmäistä kertaa pelaan tätä, kun ostin vasta. Maksoi ihan, maksoiko se 90 tai mä en tiedä. Ai, no, oi, Elias. Hyvä mokke. Oi vitsi mitkä torjunnat. Eikä ne saa yhtään maalia. Ja tuoleen. Vittu kun tämä on hyvä pelaaja tämä Kallio. Juu, mokkipeliin. Ei. Äkkiä. No niin, aloita. No pitääkö se nyt juosta siihen? Äkkiä. No niin, peli jatkuu. Lopu jo. No niin, jatkuu. Oi mikä syöttö. Nyt tämän kootin jo. Syöttää hyvän pystysyötön. Ei. Ja peli loppuu tähän. 2-1. Me voitettiin. Elikkä nähdään seuraavalla videolla. No ehkä tämä kestää se toinen video. Mutta heippa hei.